Tauti leviää, kun yksittäinen sairastunut henkilö sairastuttaa useamman kuin yhden henkilön itse sairastuttuaan. Tuhkarokon kysymyksessä ollessa yksittäinen sairastunut tartuttaa 18 henkilöä. Mutta rokotusten avulla tämä luku saadaan pienemmäksi kuin yksi, eli tauti ei leviä. Koska osa porukasta kuitenkin suhtautuu skeptisesti rokotuksiin, niin matikan avulla me voidaan selvittää, että kuinka suuri osuus meidän on mahdollista sallia näitä epäilijöitä olevan, niin että silti tauti saadaan pysymään kurissa. Matikka tulee mukaan näin. 0,05 kertaa 18 on 0,9. Ja tämä luku puolestaan on ykköstä pienempi. 0,05 tarkoittaa samaa kuin 5%. Ja tämä onkin meillä se luku, kuinka suuri osuus meillä saa olla epäilijöitä porukassa mukana silloin, kun tartuttavuusluku on 18. Jos siis 95% porukasta on rokotettuja, niin homma on kunnossa. Sitten taas vielä toinen esimerkki. Vihurirokko on sairastunut. Sairastuttaa 7 henkilöä itse sairastuttua. No, vastaavalla tavalla, vähän karkeasti arvioiden, 0,14 kertaa toi luku 7 on 0,98, mikä jälleen on ykköstä pienempi luku. 0,14 on 14%. Taas on saatu meidän epäilijöiden osuus selville. Tämä on vielä ihan ok. Silloin meidän porukasta 86% on rokotettuja. Homma on kunnossa ja tautia ei leviä. Näppärästi jo näistä nähdään, että mitä suurempi on se tartuttavuusluku, niin sen suurempi täytyy olla myös se osuus, mikä on rokotettuja. Eli sen vähemmän meillä on varaa hyväksyä joukkoomme epäilijöitä.